Se olisi taas aika aloittaa meritaimenen kalastuskausi. Ei saakeli, tätä on venattu. Viime kevään tapaan mä kuvaan jokaisesta mun tämän kevään reissusta vähän matskua, mitä ikinä siellä tapahtuukaan, ja koostan niistä sitten videon. Tällä videolla tosiaan näkyy mun koko kevätkalastuskausi. Katsotaan mitä tapahtuu. Viime kauden vastaava video oli pienimuotoista tyhjän pyytämistä. Toivottavasti me tänä vuonna vedetään pikkasen paremmin. Sieltä tuli nyt pikkutaimeni, jota oli just istutettu, mutta se ei hirveästi lohduttanut. Viime vuonna tosiaan tuli veneellä sitten ihan hyviä saaliita. Mut tänä vuonna tällä videolla vedetään pelkästään rannalta kalastusta tai kelluntarenkaasta, joten sellaista settiä luvassa. Ja tosiaan uudet katsojat, pistäkää ihmeessä kanava tilaukseen, jos kalastusmatsku kiinnostaa, ja pistäkää videolle tykkäys. Kiitos tosi paljon. Nyt pistetään vermet niskaan ja aloitetaan ensimmäinen rantasetti. Tässä on tosi hyvän näköinen spotti kyllä nyt. Vesi on ollut tosi matalalla koko tämän alkukevään ja se ei näytä nousevan vieläkään, mutta ei se mitään. Keväällä toi veden korkeus ei välttämättä ole niin iso tekijä, että ne hakee just sitä lämpimämpää vettä. Ja mä tiedän faktuaalisesti, että tässä kohdassa on huomattavasti lämpimämpää vettä kuin muulla tällä alueella, joten tää vaikuttaa kyllä siinä mielessä hyvältä spotilta. Mutta se nyt ei vielä tarkoita, että siinä olisi taimenia. Lähdetään tsekkaan. Ensimmäiseen reissuun lähdettiin totta kai suurin odotuksin ja olosuhteetkin näytti olevan suht puolella. Kaloja ei silti tällä reissulla tarttunut siiman päähän eikä niitä näkynytkään. Olisi se ollut aika kova, jos ensimmäisellä reissulla olisi heti taimen napannut. Kauden toinen Mertzer-reissu paketissa ja täällä ollaan vähän kaksijakoisissa fiiliksissä. Hemmetin kaunis ilta oli heitellä. Tuli tällaisen pienen iltapistolle ja heitin tossa tosi pitkän heiton rannan myötäisesti. Tällainen kivikko, aika tasamatala ranta pitkään ja pieniä poukamia tulee sinne. Niin. Ja sen viimeisimmän poukamon kohdalla siellä on pieni syvennys niin kuin ranta ja siinä on kivi. Niin siinä kun oli viehen, niin pamahti kovaa kiinni ja tosiaan oltiin joku ehkä 5 metriä musta siinä vaiheessa, kun se kala löi kiinni ja ihan hirveä show. Siinä se pyöri ja nöyri siinä siinä lyhyessä siimassa vaan siinä mun edessä ja mä olin vaan, että ei hitto, pidin valavasti kiinni, en voi oikein tehdä mitään. Jarru oli aika hyvin, kaikki oli niin täydellisesti. Sai hyvin jarrua siinä, jos olisi lähtenyt viemään, mutta se pyöri siinä ehkä joku 20-30 sekuntia ja sit irti. Noille ei oikein voi mitään. Noin lyhyen siimaa, kun se tarttuu, niin silloin ollaan aika vaikeassa tilanteessa, mutta kalakontakti jo tokaan reissulla. Tavallaan pitää olla tyytyväinen, mutta kyllä tää sattuu. Se oli nimittäin vielä ihan nätti kala. Siinä aika lähellä hetkisen sitä sain katsella, niin aika semi-hyvin pystyin näkemään, että minkä kokoinen kala oli kyseessä, mutta ei voi minkään. Näitä sattuu. Jatketaan harjoituksia. Mä jään tähän vielä nuoleen haavojani ja sitten mä lähden himaa seuraavalla kerralla. Let's go! Koitetaan saada se kiinni tai ylös asti. Reittavalinta on nyt pikkasen huono. Tää unohtuu aina renkaille, että mistä ihminen pääsee normaalisti pikku puiden välistä esimerkiksi tollasista spoteista, niin tää renkaille ei kyllä mennä. Saakeli. Ei aina kun palaa takaisin vierelle. No niin, takaisin reitillä. Kyllä tää renkailla oma hommansa kyllä. Saada nää kamat kasaan ja mennä spoteille. Tai sit kun tonne pääsee, niin on se vaan nätti lillua tuolla vedessä. Tänäänkin tässä on semityynipäivä, niin on tosi mukava olla. Tuulessa tää ei ole niin mukavaa eikä välttämättä turvallista. Pikku puhurikin jos käy, niin ei se nyt ole niin justiinsa. Tää on kuitenkin kellottava. Tässä 3 eri kammioa, että jos tavallaan yksi puhkee, niin sulla on vielä pari jäljellä. Plus sit toi selkänojakin on kellottava. Et silleen aika huono jacket pitäisi käydä, jos jotain käy. Tai jos joutuu veden varaan, niin on silti aika turvallinen meininki. Joo, pari tyhjää reissua takana tässä. Se nyt aika vähän tässä kalastusmuodossa vielä, että ei mitään paniikkinappulaa paineta pohjaan, mutta olisi kiva, että se sieltä tulisi. Toka reissu oli pikku iltapisto ja eka oli vähän pidempi setti, niin joo, mitenkään nyt olisi varmaan 8 tuntia taimen heitetty tänä kevään.
Nyt aurinko paistaa aika nätisti. Kiva tällainen puolipilvinen keli. Pikku tuuli, ei oo ihan pläkä. Jotenkin haiskahtaa aika hyvältä. Lähdetään tsekkaan. Mulla on oikeastaan tällainen setappi, että mulla on tässä on tällainen vedenpitävä boksi, koska tänne pohjalle pääsee vettä tuolta tulemaan, niin mulla on täällä kamerat ja kaikki, mitä mä en halua kastuu välttämättä. Ne mahtuu hyvin tällaiseen pikkuseen. Tää nyt on vähän kurkistelee tuolla tulos, mutta ei se mitään. Ja sit mulla on eväät tosta tällainen muovipussissa, niin mä pidän ne tuolla. Tää on vähän niinku ilmas tossa, niin täysin vedessä, mutta se nyt ei haittaa, jos ne kastuu. Se on niin justiinsa. Tällainen meininki. Sitten ehkä vaikein osio. Jätään räpylät jalka. Mulla on 2 kahluuhousut, niin näitä on tosi vaikea saada välillä päälle. Siellä lepää yksi jalas. Lokitkin on fanfaarit. Let's freaking go, man! Tuntuu kyllä tosi hyvältä. Tässä niinku virtaa aika kovaa tän läpi. Mä itse asiassa kohta on varmaan kameran frameistakin ulkona. Mutta siis tästä virtaa, tuulee just oikeassa suunnassa tähän rantaan. Eli tuulee niinku rantaa kohti kivasti ja sit se vähän tyyntyy täälempänä ja virta tulee tosi nätisti näiden kivien ja tämän mestan ohi. Et jotenkin vaikuttaa kyllä hemmetin hyvältä. Aloitetaan tästä näin. Lokitkin hakkas tuolla vähän ulompana. Itse asiassa tossa noin kans tiira tähyilee. Vaikuttaa kyllä tosi lupaavalta nyt. Se on myös kiva, että tosi aurinkoinen keli. Tässä on ihan tällainen ohut pieni pilvipeite päällä. Ja tuolla on kyllä vähän enemmän pilvet. Voi olla, että se vetää myöhemmin pilveä, en tiedä. Mutta kivasti tulee tuolta läpi, että se varmasti lämmittää vähän vettä. Ja sitten on samalla pikkasen tuulta, että pintakin on rikki. Jotenkin tuntuu, että tää voisi olla keväällä aika täydellinen keli. Että tällä on veden lämpötila tosi paljon määrää. Taimenen meininki, että ne hakee just alkukaudesta sitä lämpöistä vettä, missä sitten olisi kiva hengailla ja vaikka sulatella sitä safkaa. Tässäkin varmasti ne syö silakkaa tosta noin ja sitten tulee tähän lämpöiseen chillailee. Tosiaan kun ollaan tässä vähän sen ihan alkukauden ohi menty ja ollaan lähempänä sitä ns. Hotspot-aikaa, parasta aikaa, niin tää kelausnopeus on vähän mysteeri vielä. Kyllä mä veikkaan, että nyt kannattaa aika kovaa kelata. Itse on nyt aika rivakkaa vauhtia siirtynyt. Kyllä mä veikkaan nyt kun toi vesi on, mulla on nyt mittari tässä just. Itse asiassa mulla on tuolla bagissa, mä voisin kaivaa sen. Mutta mä veikkaan, että se on 7-8 asteista, niin kyllä se rupeaa aika kovaa kelausta kestämään toi kala. Rivakkaa kelausta ja stoppeja. Tässä on vähän matalampi spotti, niin tässä joutuu aika rivakasti, ettei se jää pohjaa kiinni. On tää kyllä jännää puuhaa. Ihan mikä heitto vaan voi täräyttää kunnon. Bum! Taimen kiinni. Se on just se jännin kohta, kun on ihan rauhallista. Tyynikeli, se vaan nautit auringosta. Tärppiväli tosi pitkästi yhtäkkiä vaan helvetti irti. Sitä ootellessa. Ihan hirveä kala. Nyt on iso. Selvittiin alkumyrää. Oho. Oi, vitsi mun sydän hakkaa.
ihan hirveä kokoinen kala. Hitto, se tulee nyt lähelle. Pyöritään tällä ympyrää tän renkaan kanssa. Mä haluun uittaa sitä liikaa. Tai mä haluan, että se liian lähelle tulee. Se on liian brutaali vääntää. Oi, oi, oi. On ihan hemmetin iso kala oikeesti. Mä edes liioittelen nyt. Kuinka monta kierrosta mulla on jo pyöritty tässä ympyrää? Ja nyt se rupesi tekemään jotain. Mä haluan ottaa sitä haavitustilanteeseen liian nopeasti, muuten se voi sekoilla. Ai ai. Siinä se on. Ui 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 ui. Yes! Ai rasva evätön. Se on kirkas kala, toi on safkakala. Yes! Ai saakeli. Ai saakeli. Hitto miten makee pisu. Ai saakeli mikä päivä. Kauden ensimmäinen meritaimen ylhäällä. Kyllä maistuu aina niin hiton hyvälle. On näitä taas koluttu näitä rantoja. No, tällä kaudella tuli aika nopea, yllättävän nopeasti. Ei 3 reissua on musta niin paha, mutta tosi hieno kala startiksi, 61 senttinen. Flätti kuin mikä. Voisiko toi olla melkein 3 kilonenkin, jopa toi kala oli sen verran painevan tuntunen. Joo, tosiaan mulla on ollut nyt tässä reilu pari vuotta käytössä tää Vissun Coast Hero Vapa, 7-luokka, 9-jalkainen ja sit siinä on Hero Kela, jos on merisiima ja tää setti on ollut kyllä ihan hemmetin jees. On onnistunut paiskamaan perhoa aika nätisti tällä ja muutaman kalankin, ei viime mut sitä edellisen syksynä sain rannalla tällä setillä pyydystettyä. Viime syksynä ei tullut ihan hirveästi perhoa rannalta heitettyä, mutta sitä edellisen tuli vähän enemmän ja tapahtuma oli ihan nätisti. Katsotaan, olisiko tänä keväänä olisi. Mut joo, tää setti on ollut kyllä hemmetin jees. Tosi kiva heittää. Toi merisiima sopii tähän Coast Hero Vapaa tosi hyvin. Nyt meidän pitäisi keksiä joku perho vielä tonne siiman päähän. Mä veikkaan, että me lähdetään kyllä tosi luomulla. Todella luomulla. Voisi olla joko tällainen. Ihan bucktail, tollanen, jos on vähän kimalletta seassa, tai sitten samantyylinen bucktail, mut oliivi. Ehkä vähän enemmän kimalteinen. Pitäisikö tehdä tällä oliivilla? Lähdetään tällä.
Okei, reissu numero 5. Tällä on aika syksyisissä tunnelmissa enemmän kuin keväinen meininki. Tuulee hitosti, satanut tasaiseen tahtiin. Katsotaan millainen päivä tästä tulee. Mulla oli tarkoitus tosiaan vähän perholla kalastaa, mutta olosuhteet ei nyt oikein perholle ole otolliset, että tarvittaisiin sellainen mukava rannan myötäinen tuuli. Tällä hetkellä tuulee oikeastaan rantaa vasten, niin tää perhohomma on vähän hankalaa. Katsotaan, jos tuuli kääntyisi tai rauhoittuisi päivän mittaan, niin sitten mennään sillä. Mutta nyt aloitetaan ainakin virpalla. Silleen ihan jees keli kyllä, että tuuli tulee tosiaan rantaa päin, kivaa pian aallokkoa. Ehkä tuonut lämpimää vettä rantaa kohti. Ehkä tää on meidän päivä. Joo, perhokaveri. Sä oot sun vuoroja vielä. Otetaan tästä näin. Virvelin deeros ja lähdetään paiskomaan. Mä oon tässä muutamia reissuja heittänyt Ronin kanssa, kun mä oon kanssa kalassa nyt. Sillä oli tosta noin kala kiinni hetki sitten. Kalastuolta se on tossa mun vieressä ehkä 50 metrin päässä. Ja sit sillä oli yksi kala seuras vielä, että actioni on ollut tässä heti. Se on kiva juttu, antaa toivoa. Se on melkein kun on saanut jo kalan, jos näkee me rannalta kalastais taimenta, niin edes vilauksen kohdekalasta. Noniin. Let's go! Meillä on sama kala. Jaa, ja hirveen iso. Joo, se on varmaan sama kala, mikä mulla kävi. Okei. Pitääkö tulla haavimieheksi vaan? Joo, näyttää samalta. Jaa. Noniin. Ui. Vaikee tällaiseen lyhyen siimaan kohtaan. On se ehkä 50 just. Ai. On. Onko se evällinen? Se on luomu. Hieno luomu. Ai. Kato, lähti just irti. Huhhuh. Tää oli varmaan se, mikä kävi mulla. Joo, tossa käytiin melkoista vieherallia. Tossa oli Ronilla oli seurimo ja sitten kala kiinni, joka pääsi irti. Tarttu kans myös tosi lähellä rantaa, niin kuin meikälläkin toi. Tossa heittelin aluksi luomuu, sellaista mustahopeista ja sit heitin pumuukia. Sitten tähän se lopulta otti tällaiseen pieneen, tää on Wild Luresin. Sain tän Viron reissulta, siinä mun nimikin vielä näkyy Otto Haaleella. Tuo se kävi iskee ihan rannan läheltä. Se on aina jännä, kun se iskee lyhyen siimaan, niin siinä ei oikein voi muuta kuin pitää vavasta kiinni ja koittaa antaa sille siimaa, jos se lähtee juokseen. Lähitaistelut on aina vähän brutaaleja. Tää onneksi voitto ja kauden toka taimen on ylhäällä. Kauden 6. reissu alkaa olemaan paketissa. Tänään vedettiin pitkä päivä. 5-6 tuntia hakattiin menemään. Ei tapahtumia. Mulla oli tosiaan tarkoitus vetää nyt perholla, mutta täällä on tää veden korkeus todella surullisessa jamassa, että vesi on ihan super matalalla. Mä nyt ihan sikapitkään mietin himassa, että olis mä perhon messiin vai sanoin, ei lähdin piskaan virvelille. Mä päädyin nyt virveliin, koska mä epäilen, että ne kalat ei oo silloin ihan tässä rannassa kiinni, kun se vesi on niinku super matalalla, vaan ne saattaa olla vähän siinä ulompana syvemmän veden äärellä. Niin tällä nyt pystyy paremmin koluamaan nopeammin ja sitten saamaan vähän pidempiä heittoja sen syvän päälle. Niin siksi päädyin tähän virveliin. Tekis kyllä mieli hitosti sitä perhoa heittää, mutta jotenkin mä ajattelin, että ehkä tää on nyt vähän turhaa tällaisen päivän sitä lähteä tänne piiskaamaan. Tietyllä tapaa tää on kyllä ihan mukavaa, tai siksi mä tykkään myös tästä kalastusmuodosta, koska tavallaan se on tiedossa, että se kala on harvassa, tai että niitä kalatapahtumia todennäköisesti tulee aika vähän, niin jotenkin rauhallisin mielin täällä pyörii, kiinnittää huomioon luontoa ja chillaa ja katsoo kaikki siistä juttuja. Tää karu meriluonto kyllä jotenkin hittaa ainakin meitsi, että täällä on chilli olla. Täällä on vaan kiva olla ja sitten se saalis on vaan bonari, jos se oikeesti sattuu napsahtaa kohdalle. Mut ihan hyvin 2 kalaa tänä keväänä. Tulisiko 3. vielä?
kelpaisi. Lähdetään koittaa joku toinen päivä. Okei, tänään saa kyllä potkia. Kyllä näin kovassa kelissä aikaisemmin renkailla, mutta tääkin kokeiltuu. Katselin, että 6 metriä sekunnissa on tuulta tällä hetkellä ja puustot siellä päälle, että kyllä se tällaisessakin onnistuu, ei tässä mitään, ihan turvallinen meininki, pystyy liikkumaan tosi hyvin. Et nyt kun lähtee potkimaan, niin kyllä tää lähtee tästä liikkeelle ja pystyy ohjaamaan hyvin. Et sit jos sitä ei pystyisi ohjaamaan, niin sit se olisi vähän diipin meininki. Mut kalo ei oo kyllä nyt näkynyt. Ikävä juttu, mutta jatketaan grindaamista. Siis ihan kun mä olisin nähnyt taimen äsken seuraavan. Ai hitto, tuuli painaa. Tää potkii. Ihan kun mä olisin nähnyt sen seuraavan tossa. En oo kyllä yhtään varma. Näytti, että sieltä perässä tuli joku sellainen oliivin näköinen tumma selkä. Siinä se hyppäsi. Toivottakohan toi kameraa. Siis on peräs! Oi, tarppas, ui vitsi! Mä tärisen, mä edes pysty vaihtamaan viehet kunnolla. Okei, mitä hittoa. Siis toi oli intensiivinen vartti, 10 minuuttia, en mä sitä kauan tossa meni. Mut siis se oli kyllä hullu. Siis eka heitolla, kun mä oletin ja mä näin sen kalan, tai mä näinkin sen kalan, niin se oli, me oltiin ihan tässä kellontarenkaan vieressä varmaan muutama metri. Sitten näin, jotain niinku liikkuu siellä perässä. Mä niinku yhtään pystynyt näkemään tarkasti, että oliko se kala vai oliko se vai joku varjo tai jotain. Sitten mä heitin pari heittoa samaan suuntaan, vaihoin siinä viehättä. Sitten se hyppää tossa. Siis vitsi mun tää GoPro oli pikkasen väärässä kulmassa, sitä ei näkynyt, mutta siis se hyppäsi tossa ihan melkein mun naamaan edes. Näin sen kalan ihan selvästi. Tuossa on kivi tossa mun vieressä, niin se pomppasi siinä ilmaa. Sitten vaihdetaan siinä viehättä. Mä näen, kun se tulee taas perässä. Ja mulla on siima lopussa, mä voin oikein kelaa enää sisään. Mä rupean tälleen pilkkimään, mä liikutan sitä pikkusen näin. Ja mä näen, kun se käy näppäsemässä. Se ottaa sen suuhun, mut saman tien niin avaa suu ja lähtee menemään. Kävi pikkasen kopauttamassa siihen ja sen jälkeen mä en nähnyt siitä jälkeenkään. 7 reissun verran tuli tänä keväänä kalastettua meritaimenta ja tapahtumia oli ihan mukavasti kyllä. Näiden 7 reissun jälkeen kävin vielä 1 kerran koittamassa. Silloin tämä video oli jo kuvattu. Silloin oli erittäin tapahtumarikas päivä, mutta kaloja en onnistunut saamaan ylös. 2 todella nättiä kalaa seurasi aivan mun kellontarenkaan alle, mutta ei vaan suostunut ottamaan kiinni. Itelle rantakausi on oikeastaan mennyt nappi, jos edes 1 kalan onnistuu sieltä saamaan, joten mä oon tosi tyytyväinen tämän kauden saldoon. Kivasti oli tapahtumia, kiva meininki, tosi nätti olla tuolla meidän rannalla. Syksyllä jatketaan taas. Pistäkää ihmeessä kanavatilaukseen, jos tää video miellytti teitä, ja pistäkää myös tykkäysvidille. Kiitos paljon. Nähdään taas seuraavassa videossa, ja seuraavalla kerralla me todennäköisesti ollaan kalastamassa haukea, mutta missä se selviää silloin. Pysykää kanavalla. Moro!